Hello. Ellei maistanut video jostain siis. Nukat. Yhdessä ja sitten joku toffe samanlaiset. Mulla on sit tossa kaks musiikkaa ihan muuten vaan. Hyvä. Tää maistuu suklaaluna. Tai silleen missä on se oikee kananmunakuva, siis vähän sille. Mennäs tää. Okei, tää oli pahempaa. Hei, pidäkää ja tykätkää. Tilatkaa ja tykätkää. No heippa.